Morjes kaikille, lähinnä niin kuin basisteille, mutta myös akustisen kitaran soittajille ja sähkökitaran soittajille. Niin, kuten näette, niin mulla on tässä näin maalattu bassokitaran body. Hyvä ystäväni monen vuoden takaa, J.P. Immonen, eli Jani Immonen, toimitti mulle tämmösen bodin eilen. Me oltiin juteltu jonkun aikaa sen välityksellä, että voitais tehdä semmonen yksi projekti. Eli mä lähden vuoraa tän bassobodin hiilikuitumatolla. Helppo tehtävä se ei tule missään nimessä olemaan, koska hiilikuitumatto, kun se on, ei ole, mitä mä sanon sen, kun se on niinku raaka, matolle ei ole mitään tehty, niin sen taivuttaminen, kaikki nämä nurkat tulee olemaan aika haasteellista. Sanotaan, että pari vuotta sitten en olisi lähtenyt edes kokeilemaan tätä. Ajatuksessa oli kyllä, että voisi lähteä kokeilemaan, mutta nyt mulla on enemmän tietoa, enemmän taitoa, mulla on enemmän tavaraa, millä mä voisin saada että mä saisin tästä näin upean bodin, jossa on hiilikuitukerros. Kerron nopeasti, miten tää tullaan tekemään. Eli ensiksi tää semmoisella suht karheella hiekkapaperilla tää karhennetaan. Sitten otetaan pölyt veksi ja sitten sen jälkeen vedetään mieluummin mattamusta väri päälle. Sen takia, että nyt kun tää on valkoinen ja kun mä lähden laittamaan sitä hiilikuitumattoon näihin kriittisiin paikkoihin, eli nämä on ne kriittiset paikat. Nyt kun mä lähden taivuttamaan sen tonne, niin kun se kuitu lähtee avautumaan, niin valkoinen väri tulee paistamaan läpi sieltä. Eli sen takia valkoinen peitetään mustalla. Sitten kun se on maalattu mustaksi, niin mulla on semmoista spray-liimaa, mikä vedetään kauttaaltaan. Niin ensiksi munhan pitää saada tähän bodyin semmosen niinku, mä teen jääkiekko mailasta semmosen niinku adapterin, mä tuun pitämään kiinni. Mä ruuvan, täällä on nää 4 ruuvia, niin mä laitan sen kiinni tohon, että mä saan niinku mailat tälleen niinku. Tää on tosi kevyttää. Mä en muista, mikä se oli se puun merkki, Paul Löwen tai joku tämmönen, mut tää on tosi kevyt. Mutta kun se on maalattu, sen jälkeen siihen sprayataan tosiaan semmoista spray-liimaa. Se on noin tahmeen, noin 30 minuuttia, että mulla on aikaa siinä lähteä tappelemaan sen. Joo, mutta se on sprayattu kauttaaltaan edestä ja takaa, tai edestä ja takaa, niin sit pitää asentaa, tai jos joku ystävällinen tulee jeesaa mua, pitää kiitosta mailasta, niin mä saan heitettyä sen mailasta. Niin kuin se on tässä kiinni, kato tässä. Tällä. Eli sä tuut luultavasti pitääkin. No mut kuitenkin, mulla on se matto leikattu suunnilleen ympäri ämpäri, ennen kuin mä otan sen ja asennan tohon. Se on semmonen juttu, se spray, mikä on tässä näin. Se on semmonen niin tiukka tavara, että kun mä asennan sen tähän, se asennetaan silleen, että yritetään saada keskeltä ensiksi tarttumaan kiinni, sitten lähdetään siirtämään kaikki nämä, niin kuin, että se kiinnittyy niin kuin ulospäin. Että ei niin kuin lähdetä niin kuin sisältäpäin keskellä, vaan keskeltä ulospäin. Niin se liima on niin tarttuva, että jos mä haluan korjata, eli mä haluan nostaa pois sen siitä, niin se kuitu, mikä on se hieno kuvio, se tulee pilaantumaan. Eli se on niinku kertaheitto siihen, mutta olen tehnyt tämän 2 kertaa aikaisemmin yhdelle maalivahdin kypärälle ja sitten yhdelle tommoselle niinku muovimaskille. Mä näen, että se homma on yllättävän helppo.
Mutta kun mä asennan sen hiilikuidun tänne, niin tää on semmonen, nää on semmoset kohdat. Mulla se hiilikuitu niin kun tulee niin kun näin, jotenkin näin. Kun mä lähden taivuttamaan sitä, niin mä joudun ihan väkisin saksilla leikkaamaan sen kuidun rikki, jotta mä saan sen tonne ympäri. Ja ajatuksena on se, että kun se tulee tänne ympäri, tämä hiilikuitu kudos, niin se ei tule peittämään tätä keskiosaa ollenkaan, vaan mä yritän saada sen silleen mahdollisimman ulos tai tänne keskelle tästä reunasta, jotta mä teen toisen laminaatin, mä teen tuommoisen templatein, mä piirrän paperille näin, teen kopion näin paperille, mä heitän sen hiilikuitun maton päälle, leikkaan. Sitten mä heitän taas sen sprayn siihen ja asetan sen siihen. Sitten kun se on aavistuksen kuivunut, se sprayliima, niin sen jälkeen tämä etupuoli lakataan epoksilla ja sitten lakataan seuraavana päivänä takapuoli. Ja ne pitää niinku kuivua semmoinen 3-4 päivää, jotta mä pystyn lähteä hiomaan, jotta mä haluan pinnan todella sileeksi. Sitten se puhdistetaan ja laitetaan lisälakka kerros. Ja tolleen. Mutta niinku ongelmahan on se, että mä en pysty niinku lakkaa tätä puolta ja tätä puolta samaan aikaan, koska nyt kun mä heitän lakat tähän, käännän sen näin, heitän lakat tähän, molemmat on märkiä, annan sen kuivuun näin, niin se lakka alkaa niinku kerääntyä yhteen paikkaan ja tekee tommosia pisaroita. Myöskään näin sitä ei voi laittaa, koska silloin tulee juovia. Ei välttämättä, mutta silloin se kerääntyy yhteen paikkaan ja se ei ole niin kuin se, että se annetaan niin kuin kuivua rauhassa. Ensiksi tämä puoli ja sitten tämä puoli. Mutta mä tuun yrittämään tehdä tämän homman. Tämä on vähän vaikea oli selittää kyllä, mutta mä teen tästä näin videon seuraavaksi, kun mä oon maalannut sen, heittänyt sen sprayliiman ja kun mä oon laittamassa sen hiilikuitukudoksen tohon noin, niin se on sitten seuraava. Saatte nähdä, että tämä ei ole helppo homma, mutta mä väitän, että tästä Jani tulee todella hieno hiilikuitunen body ja tolleen. Mutta olkaa ystävällisiä ja seuratkaa, mitä tulee tapahtumaan. Ja muistakaa, että minä rakennan vain ja ainoastaan ihan käsin näitä hommia. Mulla ei ole mitään koneita, millä mä teen tätä hommaa, mutta tämä tulee olemaan todellakin käsin tehtyä hommaa, että katsotaan. Mutta siihen asti, niin katsellaan, että mikä on homman nimi ja tolleen, mutta kuitenkin tämä oli tämä ja lähiaikoina tulee toinen video. Morjens vaan kaikille!